Että onkin vähän mystisempi juttu. Lumeet tippuu näin muutamasta haavasta tässä näin. Ja täälläkin näkyy. Mutta ei näy. Tuo on ollut lintu todennäköisesti. Jos pitäisi veikata, niin en osaa vielä oikein veikata, että pyytitekin voisi olla. Yksyn noita silmuja, mutta voin olla joku muukin lintu. Ja tässä on koiran jälki. Täällä sama homma, vaikka kuinka paljon. Kyllä tuo on pikkulin, joku pikkulintu käynyt siellä, se talit ja nyppii ja hymöt. Joo, kävelhän tätä pusikkoa myöten nyt vähän tuonne alaskisen katsotta, onko jälki. 3 vuorokautta aikaa sitten taisi tulla tämä lumi. 5 astetta pakkasta tällä kertaa, että parempi keli. Että eilen tosiaan kävin lähin mettällä ja perhana koiralla. Justiinsa kun oli takalunkkua lyömässä kiinni, niin koira päätti vielä hypätä autoon. Ja tassu, etutassu, oikea etutassu. Eikö? Joo, vasen etutassu jäi niin pikkusen oven väleihin, takalunkan väleihin. Ja helvetinmoinen ulina. No eihän se auttanut, kun en nostaa koira kyyttiin ja lähteä kotiin kattaamaan. Että no, ei se ollut kuin se minuutin kaksi ontu sitä. Sen jälkeen, kun päästiin kotiin, ei se ontunut. Oli se hyvä, ettei tarttunut elää lääkärille nuorta koira. Joo, jatketaan. Ketujäljet viimeisestä. Se oli iltapäivä. Mitähän tuo olisi ollut 8 loppuillalla. Lumissa. Sitä ennen se on viime. Eilen illalla tai päivänä se oli. Ei ole vielä jäniksen jälkeä näkynyt yhtä. Ei jäniksen jälkeä ole vieläkään. Ketun jälkeä näkyy nyt tuossa, että sama kettu pyörin. Tuossa ampumaara ja tämän kallion välissä. Ja pitkän ampumaara. Kohta laittellaan kalliolle. Ei ole jälkeä näkynyt, että jurrooko se vielä. Olisiko 100-200 metriä maksimissa on kalliotus. No niin, siinä se olisi. Aika ylös kalliolle piti nousta, että löytyi jäljet. Viimeiset jäljet, mutta ei tämä varmaan kovin kaukana ole. Jytkylä vähän virta. Tässä suoritettiin jo yksi pamaus. Etsi! Hei, taas on virtaa niin perkeleesti. Jytky! Etsi! Siellä se on hengittämään. Se löytyy sieltä. Etsi! Etsi! Se ei saa tuulestakaan apua. Perkele no. Noni, etsi! Missä se on? Etsi! Kauemmaksi! Nyt mentiin ohi ja... Eikö... Nyt vähän niin kotti hajua, mutta ei. Ei se tiedä mitä on, mutta... No siinä on ihan rakka, musi. Kato perkele, täällä on käynyt hirvikin. Ja kauris. Hirvi ja kauris on käynyt. Onhan täällä näitä hunden jälkeä. On se siitä tullut hirvi.
Olen käynyt Olkiväen ulkossa. Täältä se on tullut. On nyt tässä pyörinyt. Eikö ole jäniksen jälkeen? Kaksi näitä ainakin. Yksi. Siinä on isompi. Ei sinne näitä vasikkaa ole. Tuossa varmaan makkaava teillä kaukana. Jytky! Pois sieltä! Jytky! Etsi! Etsi! Tuolla! Tuolla! Tuolla, tuolla! Ei. Entäkö on nyt täkkiä? Nyt täkkäsi. Ei. Nyt haisee, haisee. Nyt häntä heilu. Hyvä, hyvä, hyvä! Tuu tänne, tuu tänne! Jytky! Tuo tänne! Ei. Joko lähti jäniksen päälle. Tässä on viimeiset jäniksen jäljet, mikä Virren Väsvaarassa satana jänis mettelee. Ja se on tuolla, mutta eihän tässä uskalla. Tiili, eihän tässä uskalla niin kautta mä herran kanssa mettästä, kun valtatie on niin lähellä tuossa. Jaa, katsotaanpa löytyykö tästä sitä. Täällä se on käynyt syöskentelemässä. Täällä on vittu jälkeen vaikka kuinka paljon. Tässä se makkaa varmasti jossain lähellä. Nyt pitää olla herreillä, ei oo kuvaamaan, jos se starttaa sitäkin, että auto rumoit täältä. Satanoin jälkiä tässä. Olisiko kenties maanut tullut koiraan tuossa, etteipä mennä sinne. Siittähän se on lähtenyt. Siinä on pakolaukka. Jytky! Tänne! Joo, tuolta tosiaan lähti ja kyllä se veti tuonne, varmaan veti pyörätielle ja Pohjolan liikenteen matka. Täällä ei näy jälkeen. Katsottava kävelähän tuonne, jos se mäkkeen on mennyt. Epäilen. Tässä se on käynyt viime yönä syömässä. Täällä on ohrapettä ja koiralla heiluu häntä. Ja vaikka vittu on tässä pellolla jossakin. Jäljistä päätelee kaksi niitä kaurista tuolta, ne on tulleet. Tai se on, ei kyllä se näyttää, että yksi käynyt ja yksi lähtenyt. Niitä ei kuule. Noniin, lähettäpä kotiin. Sauno, maa. Tästä se on tullut. Kyllä niitä on kaksi ollut sittenkin, kun on tullut. Joo. Kaksi. Kaksi kaudesta on viimeinen käynyt tässä. Ja kaksi hirveä. No niin, aloittaa mukittamaan kaudesta.